No niin, nyt olisi tänään tehty polarikseen pienimuotoinen läpimurto. Siinä on ollut sitä ongelmaa, että sitä ei saa säädettyä mitenkään hyvin, että jos otetaan lyhkäisellä puolella, vaikka mutarenkaat tai nämä vakiorenkaat ei ole niin väliä, niin siinä jää ne wattikierrokset sinne jonkin 6907 tonnin nurkille, noin. Ja sitten taas isolla puolella lähdetään repimään, niin siellä se ottaa rajoittajaa. Joku sen kerran tämmöisellä setupilla. Ja jos taas lyödään säädöt niin, että pikkupuolella se ottaa enempiä lähemmäksi 7,5 tonnia, niin siinä kohtaa iso puoli hakkaa rajoittajaa niin kuin hullu. Tänne muutama kuukausi tullut tapeltuu sen kanssa ja vähän niin kuin motivaatiokin jo lähti muutaman kerran, että ettei sitä saa millään, ja siinä on nyt aika moni hakkeri ja kaikki on noita ohjelmia penkonut, ja tässäkin on kaksi eri softaa nyt. Nyt siellä on MapTunerin ohjelma tällä kertaa ja kaksi oli Serkapin ohjelma, ja ei saa vaan mitenkään toimimaan. Mutta tänään tuli sitten läpimurto siinä asiassa. Otetaan sillä pieni testiajo tähän kohtaan ja katsotaan millainen se nyt lähtee. Kone muuttuu sitten aivan täysin erikseen. Lähdetään sillä kokeilemaan vähän ylyhkästä ja pitkää puolta, mitä se tekee. No niin, otetaan sillä nyt eka. Ja lyhkäisellä puolella nyt tää on sillain, kytkin on sillain suht hyvin säädetty, että se ottaa lyhkäisellä, ei nyt hyvin noita kierroksia, mutta pitkällä puolella se vähän hakkaan. Se on nyt säädetty aika lailla niin hyvin kuin pystyy, että nyt meillä on nyt vakiorenkaat alla, mutta nyt tässä ei ole vielä mitään spesiaalia tässä kohtaa, että katsotaan mitä se tekee. Tonnia se ottaa lyhkäisellä puolella. Ei hyvä. Kokeillaan nyt toinen kerta vielä. Noin, reilu 7 tonnia, 7200, mitä onkin. Sitten se lyö vasta rajoittajaa, kun kone on vauhdis kunnolla, että otetaan vielä pitkällä puolella. Noin, se nappasi kerran rajoittajaa, tätä paremmaksi mä en oo sitä kytkintä saanut. Se on hyvin erikoinen laite, että järki sanoisi, että lyhkäisellä puolella se ottaisi rajoittajaa ja pitkä jäisi vajaaksi, mutta kun tää on ollut koko ajan toisinpäin, jos sen koittaa saada jotenkin järkevästi. Mutta tuon parempaa sitä nyt ei pysty niin sanotusti orkkis hommeleilla säätelee. Että nyt se on niin, että se ottaa sen yli 7 tonnia lyhkäisellä ja pitkälyä kerran rajoittajaa ja niin poispäin. Mutta otetaan seuraavat lähdöt sitten sillä lailla, että mä teen siihen pari pientä juttua ja katsotaan millä kone muuttuu. Tehty pieni muutos tähän laitteeseen ja otetaan sitten tänne lyhkäisellä puolella pieni startti. Mm-hmm.
aika kohtuu paljon. Mutta nyt ruvetaan saamaan sitten kytkinkin säätöihin tässä kohtaa. Ja kierrokset oli jo rajoittajassa hyvinkin äkkiä. Otetaan nyt vielä pitkälläkin. Sen ei pitäisi olla mitään muutosta, mutta... Nyt siitä saadaan aika kova peli menemään, että nyt saa ruveta kytkimään säätää sitten oikeasti kohdalliset. Lyhkänen puoli hakkaa ne rajoittajat niin kuin hullu, että nyt siellä on tehoja. On se vaan. Nyt se on komeeta, mutta mietin tuossa, että viittinkö mä paljastaa, mitä mä siihen tein, että onko siinä jotakin kaupallista hyötyä, niin kuin varmaan olisikin, mutta en mä usko, että siitä sitten asiat sen enempää kummenee, että ruvetaan rahaa ottaa ja tekee näitä. Että ajattelin semmoista, että sitten kun YouTube-kanavassa on 1000 tilaajaa, niin sitten mä paljastan, mitä siinä on tehty. Eikö se ole aika hyvä?